Kuulostaako asukriisi tutulta? Joku kiva tapahtuma tulossa, mutta ei mitään päälle pantavaa. Ainakin siltä se tuntuu. Tällöin saattaa helposti eksyä vaatekaupoille etsimään uusia vaatteita. Tai sitten joskus mietin, että pitäisikö kuitenkin käydä uffissa tai kirpparilla, kun sehän olisi vastuullisempaa. Mutta olen miettinyt, että onko sekään vastuullista, jos mä en ihan oikeasti tarvitse sitä uutta paitaa. Usein näissä tilanteissa olen sitten päätynyt lainaamaan kavereilta vaatteita. Meistä ihmisistä usein tuntuu, että aina olisi joku uusi vaate, kosmetiikkatuote, peli tai vaikka kännykkä, joka on pakko saada. Media ja mainonta usein vaikuttavat sen ajatuksen syntyyn. Mutta kun mietin tarkemmin, yleensä mä en ihan oikeasti tarvitse niitä uusia juttuja. Ja mullakin on jo ihan liikaa kaikkea. Kun sä ostat jotain, mietitkö, tarvitsetko sitä ihan oikeasti? Entä, ootko miettinyt, millaisia pieniä asioita sä voit tehdä joka päivä, jotta sun ympärillä oleva maailma ja muut ihmiset voisivat paremmin nyt ja tulevaisuudessa? Oot varmaan kuullut sanat kestävyys ja vastuullisuus vaikka kuinka usein, mutta tiedätkö, mitä ne oikeasti tarkoittaa? Tiedätkö, miten sä voit itse toimia kestävämmin ja vastuullisemmin sun omassa arjessa joka päivä?